Ville, sä oot eläin. Morjes kaikki, tässä Ville. Muiden eläinten kuin ihmisten aiheuttamat kuolemat on Suomessa tosi harvinaisia. Suomi on siitä onnellinen maa, että meillä eläimet ei ole kovin myrkyllisiä taikka levitä tappavia tauteja. Maailmanlaajuisesti ihan hyttynen on tappavin eläin, sillä sen levittämiin tauteihin kuolee joidenkin arvioiden mukaan jopa 1 000 000 ihmistä vuodessa. Silti meilläkin joka vuosi kuitenkin kuolee ihmisiä johtuen erilaisista vuorovaikutuksista eri eläinten kanssa. Tämän videon lista Suomen tappavimmista eläimistä perustuu vuosien 1998-2015 välillä tilastoituihin eläinkuolemiin. Näitä tilastoja on koonnut ja esitellyt eri medioissa THL:n tutkimusprofessori Mika Gisler. Mä laitan tuttuun tapaan keskeiset lähteet tonne videon kuvauskenttään. Ennen kuin katsot tämän videon, niin muista myös pistää tää mun kanava tilaukseen, jos et ole sitä vielä tehnyt. Tänne tulee joka viikko uusia mielenkiintoisia tietovideoita. Mutta eiköhän me katsota läpi, mitkä on tilastojen perusteella 10 Suomen tappavinta eläintä. Mehiläinen, tieteelliseltä nimeltään Anthophilia, on hyönteinen, joita tunnetaan maailmalla 20 000 eri lajia. Suomessa eri mehiläislajeja on jopa 235. Kun ottaa huomioon, että näitä pörriäisiä on meidän ympärillä jatkuvasti lukematon määrä, niiden aiheuttamien kuolemien määrä on hyvin matala. Mehiläinen ei olekaan niin aggressiivinen pörriäinen kuin ampiainen. Mehiläisen pisto ei myöskään ole niin kivulias kuin ampiaisen, tosin määrällisesti mehiläisen pistin kyllä erittää enemmän myrkkyä. No jos mehiläinen kuitenkin tuntee itsensä uhatuksi, niin se saattaa myös pistää ihmistä, jolloin sen pistin myrkkypusseinen irtoaa ja jää kiinni ihmisen ihoon. Tällainen piikki kannattaa poistaa iholta mahdollisimman pian, jotta myrkkypussin koko sisältö ei ehdi siirtyä ihoon. Tämä myrkky itsessään ei yleensä aiheuta ihmiselle sen kummempia oireita kuin turvotusta ja kutinaa. Vakavasti allergiselle ihmiselle tämä pistos voi kuitenkin aiheuttaa vaarallisen anafylaktisen reaktion, joka voi pahimmillaan johtaa kuolemaan. Tilastoista ei selviä tuon yhden tarkastelujaksolla tapahtuneen mehiläiskuoleman taustat, mutta todennäköisesti kyse oli juuri tästä. Kyykäärme eli Vipera berus on ehkä yksi Suomen luonnon pelätyimmistä eläimistä, mikä johtunee siitä, että se on meidän ainoa myrkyllinen käärme. Jos kuitenkin katsoo kyyn puremasta seuranneita ihmisten kuolemia, nämä pelot saa rauhoitusta. Edellisen kerran kyyn puremaan nimittäin kuoli ihminen yli 20 vuotta sitten vuonna 1998. Kyykäärmeelle itselleen tämä myrkky on oiva saalistuksen apuväline. Se lamauttaa saaliinsa neulanterävillä hampailla, jotka erittäin saaliiseen myrkkyä, joka on sekoitus veri- ja hermomyrkkyjä. Suurin osa tästä myrkystä on nimenomaan verimyrkkyä, eli se hajottaa kudosta ja estää verta hyytymästä. Evoluution myötä tämä myrkky on kehittynyt äärimmäisen tehokkaaksi kyyn varsinaista ruokaa kohtaan. Hiiret, liskot ja pikkulinnut kuolee nopeasti sen vaikutuksesta. Kuten tilastoistakin näkee, ihmisille tämä myrkky on harvoin hengenvaarallista. Aikuiselle ihmisille kyyn purema aiheuttaa yleensä oireita, jotka on vähän mehiläisen pistoa voimakkaampia. Siitä voi seurata kipua tuossa puremakohdassa, turvotusta, huimausta, pahoinvointia, sydämen tykytystä. Vuosittain ihmisiä kyy puree meillä jopa 50-150 kertaa. Joka tapauksessa Suomessa suositellaan hakeutumista lääkärin pakeille, jos kyy puree. Suurpedot herättää ihmisissä kunnioitusta ja pelkoa. Suomen luonnon legendaarisin eläin on epäilemättä karhu, tarkalleen ottaen Ursus arctos eli ruskea karhu. Muinaissuomalaisille mesikämmen oli pyhä eläin, jota palvottiin. Karhu ei kuitenkaan pääsääntöisesti ole ihmiselle vaarallinen eläin. Ennemmin voi sanoa, että ihminen on karhulle vaarallinen eläin. Meidän luonnossa on tällä hetkellä arviolta noin 2700 karhuyksilöä ja uhanalaisarvioissa se määritellään silmällä pidettäväksi lajiksi. Siinä missä ihminen on tappanut tämän videon tarkastelujaksolla satoja ja satoja karhuja, karhu on tappanut ainoastaan yhden ihmisen. Tämä tapahtui vuonna 1998. Tämä traaginen tapaus tapahtui Ruokolahdella Etelä-Karjalassa.
Siellä 42-vuotias lenkkeilijä mies sai surmansa juostessaan vahingossa kohti karhua, jolla oli pentu. Raja- ja merivartiokoulussa kouluttajan luutnanttina toiminut mies oli lähtenyt ilta 8:00 lenkille ja luvannut kotona palata 10:00 mennessä. Kun miestä ei vielä yhdeltä yölläkään kuulunut kotiin, hälytettiin etsintäpartio, joka löysi aamuyöllä metsästä miehen raadellun ruumiin. Emokarhu arvioitiin veren makuun päässeenä ja pentuaan puolustavana niin vaaralliseksi, että se lopetettiin. Valitettavasti myös tuo pentu lopetettiin, koska sille ei löydetty sijoituspaikkaa ja arvioitiin, että se ei yksin pärjäisi metsässä. Jotakuta saattaa yllättää, että tällä listalla on mukana aika monta kotieläintä. Kun asiaa ajattelee tarkemmin, tämä on kuitenkin tosi loogista, nimittäin juuri kotieläimet on päivittäin ja jatkuvasti tekemisissä ihmisten kanssa. Siinä missä villieläimet ja suurpedot pysyttelee pääsääntöisesti poissa ihmisten näköpiiristä, kotieläinten kanssa me jaetaan meidän arkipäivä. Siinä on siis paljon enemmän mahdollisuuksia tapahtua jotain. Tämän tilaston tarkastelujaksolla kissa on aiheuttanut 3 kuolemaa ja tämän tilaston laatineen tutkimusprofessorin mukaan nämä kuolemat ei sisällä allergisia reaktioita, vaan kyse on nimenomaan hyökkäyksistä ja puremista. Miten kissan purema voi sitten tappaa ihmisen? Eläinlääkäri Jukka Marttila on kertonut Iltalehden haastattelussa, että puremasta voi tulla ihmiseen äkkiä leviävä verenmyrkytys. Jos ihmisellä on heikentynyt puolustusmekanismi, tästä verenmyrkytyksestä voi seurata kuolema jopa 12 tunnissa. Riski tämmöiseen ei ole kovin korkea, mutta Marttila kehottaa näyttämään aina pientä naarmua suuremmat haavat lääkärille ja pitämään jäykkä kouristusrokotteen voimassa. Oman lukunsa muodostaa myös eläinten potentiaalisesti kantamat sairaudet. Suomessa on tosi epätodennäköistä saada lemmikiltä mitään kuolemaan johtavaa sairautta, kuten vaikka vesirokkoa, mutta teoriassa sekin mahdollisuus näiden tilastojen taustalla on. Suomessa elelee ruoantuotannon takia valtava määrä nautaeläimiä. Pelkästään suomalaisten juoman maidon takia tarvitaan noin 285 000 lypsylehmää. Nautaeläimet on äärimmäisen voimakkaita eläimiä, joita tulee lähestyä ja kohdella suurella kunnioituksella. Näiden 12 tilastoidun nautakuoleman taustat ei ole selvillä, mutta esimerkiksi eläimen vauhkoontuminen voi aiheuttaa ihmiselle hengenvaarallisia tilanteita. Näin kävi viimeksi heinäkuussa, kun Salon Perttelissä juhannuspäivänä vauhkoontunut lehmä karkasi aitauksesta. Karannut lehmä oli mennyt ajotielle. Ajotiellä lehmää vastaan ajoi autoilija, joka nousi autosta pois tarkoituksenaan pysäyttää tämä lehmä. Kävi kuitenkin valitettavasti niin, että kun tuo mies seisoi autonsa eteen ja levitti kätensä, lehmä puski suoraan miestä päin. Mies sai vakavia vammoja ja vietiin hoitoon. Myöhemmin hän kuoli saamiinsa vammoihin. Kotieläimistä koira on kissaa tappavampi. Tämä on tietysti tosi ymmärrettävää, koska koirat on myös keskimäärin aika paljon kookkaampia ja voimakkaampia eläimiä kuin kissat. Koiran hyökkääminen ihmisen kimppuun ei ole millään tavalla normaalia käytöstä, vaan sille löytyy aina joku syy. Se syy saattaa olla mahdollisesti kasvatuksessa, tai sitten taustalla saattaa olla joku sairaus, vamma, ehkä jopa aivokasvain. Arvioiden mukaan koirat joka tapauksessa raatelee tai puree Suomessa useita ihmisiä vuodessa. Vain harvoin nämä vammat johtaa ihmisen kuolemaan. Useimmiten koirat kohdistaa aggressionsa aikuisiin, mutta vuonna 2008 Elimäellä tapahtui hyvin pysäyttävä tapaus. Siinä erään perheen 10-vuotias poika oli leikkimässä kotitalonsa pihalla, kun perheen täysikasvuinen Rottweiler Uros kävi pojan kimppuun. Poika menehtyi jo tapahtumapaikalla saamiinsa vammoihin. Julkisuudesta ei löydy sen tarkemmin tämän tapauksen syitä, mutta asiassa ei tapahtunut mitään rikosta ja välikohtauksen jälkeen perhe lopetti nämä molemmat Rottweilerinsa. Näistä koirista kumpikaan ei ollut kuulemma aikaisemmin käyttäytynyt aggressiivisesti ihmisiä kohtaan. Ampumaratalousasia
Hampiaisten aiheuttamia kuolemia on tilastoissa monta kertaa enemmän kuin mehiläisen. Vuosittain hampiaisen piston seurauksena kuolee keskimäärin vähintään yksi ihminen Suomessa. Kuten mä totesin jo aiemmin, hampiaiset provosoituu pistämään ihmistä paljon herkemmin kuin mehiläiset. Varsinaiset kuolemat aiheutuu ihmisille kuitenkin todennäköisesti aika samoista syistä kuin mehiläisen pistoksen kohdalla, eli taustalla voi olla vakava allerginen reaktio. Toisaalta tappavaa voi olla myös se, jos hampiainen pistää johonkin kriittiseen paikkaan, kuten vaikkapa kaulaan. Tilastoissa jostain syystä 2000-luvun edetessä hampiaisten aiheuttamat kuolemat on jonkin verran lisääntynyt. Kun vuosien 98-2002 keskiarvo oli 1,2 kuolemaa vuodessa, niin vuosien 2010-2014 keskiarvo oli jo 2,6 henkilöä vuodessa. Tätä lisääntymistä on selitetty muun muassa sillä, että allergiset sairaudet ovat lisääntyneet väestössä. Positiivista joka tapauksessa on se, että Suomessa vakavasta allergisesta reaktiosta johtuvat kuolemat on kansainvälisesti vertailtuna sangen matalalla. Meillä terveydenhuolto ja hoito on tällä alueella aivan ensiluokkaista. Hevonen on uljas eläin. Ihmisen ja hevosen läheinen kumppanuus ulottaa juurensa jo lähes 6000 vuoden taakse, kun ihminen ensimmäistä kertaa kesytti hevosen. Tämän videon taustalla olevissa tilastoissa hevosen aiheuttamista kuolemista 8 on johtunut siitä, että hevonen on potkaissut ihmistä. 33 kuolemaa on ratsastaessa tai hevosen vetämässä ajoneuvossa tapahtuneita onnettomuuksia. Kun ottaa huomioon, että Suomessa on yli 160 000 ratsastusta, harrastajaa, niin täytyy sanoa, että hevostapaturmat, josta seuraa kuolema, on kyllä tosi harvinaisia. Hevosharrastuksessa kuulema korostetaan tosi paljon turvallisuutta. Jo varhaisessa vaiheessa harrastajat koulutetaan tarkasti siihen, miten hevosta tulee lähestyä ja käsitellä. Hevonen ei myöskään potkase ihmistä ilkeyttään, vaan nämä tilanteet liittyy hevosen pelästymiseen ja pakokäyttäytymiseen. Joka tapauksessa ne muutamat harvat hevostapaturmat herättää kyllä suurta surua. Varsinkin silloin, kun kuollut on nuori, alaikäinen hevosharrastaja. Esimerkiksi Onnettomuustutkintakeskus on julkaissut raportin vuosina 2009-2011 tapahtuneista tapauksista. Yhdessä niissä hevonen pelästyi ja lähti laukkaamaan. Silloin hevosen selässä istunut 6-vuotias tyttö putosi, löi päänsä ja kuoli. Raportin mukaan tämän tapauksen olisi voinut estää tehokkaammalla valvonnalla. Suomessa hirvi on ihmiselle toiseksi tappavin eläin. Tämä johtuu totta kai niistä olosuhteista, joissa hirvi ja ihminen valitettavan usein kohtaa, eli liikenteessä. Suomessa ajetaan vuosittain tuhansia hirvikolareita ja vakavimmissa tapauksissa ne voi johtaa kuolemaan. Liikenteen hirvionnettomuuksia tapahtuu kaikista eniten hämärän aikaan vilkkailla kaksikaistaisilla pääteillä. Jos me katsotaan kellon aikaa, niin suurin onnettomuusriski on tunti ennen auringonnousua ja tunti auringonlaskun jälkeen. Sitten taas jos katsotaan vuoden sisällä, niin kolarihuippu on syyskuussa, jonka jälkeen alkaa metsästys ja hirvet alkaa kaikota, mikä jälleen vähentää kolaririskiä. Toinen tilastollinen kolarihuippu on toukokuussa, jolloin uudet vasat syntyy ja emo häätää edellisen vuoden jälkeläiset tiehensä. Nämä pois häädetyt ylivuotiset vasat juoksentelee sitten ympäriinsä ja eksyy usein myös liikenteen sekaan. Vaikka hirvikolareita tapahtuu paljon, niin kuolemia tapahtuu koko ajan vähemmän. Tästä kuuluu kiitos uusille ja paremmille autoille. Sitä mukaan, kun autojen turvaominaisuudet on kehittynyt, hirvi pysyttelee todennäköisemmin kolaritilanteessa auton ulkopuolella. Autot on nykyään keskimäärin isompia, vankempi rakenteisia ja niiden materiaalit on parempia. Kun ihmiset ostaa uutta autoa, niin auton turvallisuus hirvikolarin kannalta ei ole aina se ensimmäinen ostokriteeri, mutta ehkä kannattaisi olla. Yeah.
Suomessa ihmiselle tappavin eläin on Homo sapiens, eli ihminen itse. Vuosien 1998 ja 2015 välillä Suomessa kuoli ihmisen tekemiin henkirikoksiin 2574 ihmistä. Nämä kuolemat ei siis ole mitään vahinkoja, joissa eläin olisi ollut vahingossa väärässä paikassa väärään aikaan, vaan nämä oli tahallisia ihmisten suorittamia surmia. Jos tähän tilastoon lisäisi vielä ihmisten vahingossa aiheuttamat kuolemat, niin tämä luku nousisi totta kai paljon korkeammaksi. Se täytyy sanoa, että ihminen on myös muille eläinlajeille kaikista tappavin eläin. Homo sapiens on nimittäin tehnyt muiden eläinten tappamisesta ruokatarkoituksiin tehotuotantoa. Jos me katsotaan suomalaista ruoantuotantoa, niin meillä teurastetaan yli 82 miljoonaa eläintä vuodessa. Siis Suomessa tapetaan joka päivä yli 220 000 eläintä. Jos me katsotaan sitten tapauksia, joissa ihminen on vahingossa tappanut muita eläimiä, niin esimerkiksi liikenneonnettomuuksista on olemassa lukuja. Tiehallinnolle tehdyn tutkimuksen mukaan pieniä ja keskikokoisia selkärankaisia eläimiä kuolee Suomen liikenteessä joka vuosi noin 3 miljoonaa. Siis joka päivä yli 8000 eläintä jää ihmisten ajamien autojen alle ja kuolee. Alright, tässä tuli lista, mitkä on tilastojen perusteella 10 Suomen tappavinta eläintä. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla sulta, minkälaisia ajatuksia ja fiiliksiä tämä video sussa herätti. Heitä kommentteja tuonne kommenttikenttään ja käydään siellä keskustelua tästäkin mielenkiintoisesta aiheesta. Kaikki kommentit on tervetulleita ja kuten aina, mua saa myös kritisoida ja saa olla eri mieltä. Mä tykkään siitä, että syntyy vilkasta keskustelua. Mutta jos sä tykkäsit tämänkertaisesta Suomi-aiheisesta top 10 listasta, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn, niin mä näen, että tämmöisen halutaan jatkossakin lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.